Kädet ylällä. Yläliin. Kädet ylhäällä. Oi nätisti. Minä olen vaan. Oma pelinä. Ryhti ylös. Lähtää on ihan kaartiin. Ja se jalka siellä sun alla. Pidä mistä takaisin eteen. Pidät sen toisen jalan, niin sä saat lukkoa sen jalan. Koko ajan yrittää. Haet kaartiin. Just sieltä, se kiinni. Tästä oli töitä nyt. Hyvä. Koko ajan Mä lasken kaartiin. Misten takaisin todella aloittaa. Hyvä. Hyvä. Anna alle se, paina selkämaa. Paina se selkämaa. Hyvä. Noin. Nyt lähdetään hakemaan se jalka pois sieltä alkuun. Ja sen selkämaassa hyvä. Hyvä. Kierre. Noin. Nyt päällekkäin se selkämaassa. Älä laske se liikkuu. Hyvä. Just noin. Oli, lähdet tekemään töitä nyt. Hyvä. Aidissa sä tiedät mitä tehdään. Anna sen työntää. Oli, aidissa töitä. Rauha. Ja se selkä hyvin Liikettä on lähellä kroppaa koko ajan. Mä hakesit samaa kättä, nyt se koittaa pyörähtää kyljelleen. Kattelappuja töitä. Hyvä, pie se olkapää. Just. Vauhtiin. Rauhoitu vähän. Jätä käsi suoraan. Nyt muista mitä puhuttiin, kun anna vähän. Nikka, jos se lähtee työntää käsiin, niin sitten siihen isketään. Työnnä käsi suoraan. Nyt vaan. Ihan rauhassa. Älä lähde Olka paino alle, se vaikea hengittää. Laita käsi vähän. Hyvä. Koittaa sillata. Hyvä. Ja nyt töitä. Hyvä. Hyvä. Pakata sen kädet tähän liikkeelle. Just on. Anna kierrättää vaan sit selkää, jos tulee tekemään kerran. Hyvä. Laita sen kädet liikkeelle. Vaikea hengittää. Just noin. Väsyy koko aikaa. Ja pakko alkaa työntää sua pois. Älä anna sen hengittää koko aikaa. Hyvä, nyt Roope töitä. Nyt Roope lukkoon, nyt lähtee yrittää lukkoon, ihan mitä vaan. Älä päästä nyt mene sekkaan, anna mennä nyt. Hyvä. Nyt kiinni siihen, päälle. Anna mennä vaan, just noin. Hyvä, niin kiinni. Hyvä. Kädet ylhäällä. Voidaan päästä kädet ylhäällä, Roope. Ei tää ollut. Hyvä. Parattelee oikein mitään giljotiiniin. Anna puristaa jos tolleen hartioita pelkästään, ei oo mitään haittaa. Posture ylös. Hyvä leveä selä. Roope, nyt on jalat auki taas. Lähdetään hakemaan ohitus. Ryhti ylös sieltä. Minuutti mennyt. Action! Hyvä. Ja ohi, Roope, ohi! Ylös siitä nyt! Vetäisi
hyvä. Oma peli, kädet hyvä liike. Käytä etukättä. Kädet ylhäällä, Roope. Etukättää, mennä takaa. Nuoriin, pitkiin, hypätä kaukaa, anna mennä. Hyvä, just hyvä. Älä lähde. Niin, se jätkä taas maassa ja lähtee hakemaan mauttia vaikka. Hyvä, viet sen käden älä laska alle. Älä anna kaardia sille. Just näin. Ja alkaa hakemaan mauttia pikkuhiljaa. Päälle! Kamppa. Mitä harjoiteltiin? Kamppa sieltä. Kaada! Tänne kaada! Nousi ylös vaan, jalalle! Päästä alas nyt! Hyvä, ryhti suoraksi. Ja ootat, että se alkaa aukkoa jalkoin. Niin se voi pelkästään sitoa sit loppu aika kesken. Hyvä, 30 sekkaa. Nopea, nyt on jalat auki, ohi! Älä päästä ohi! Hyvä, pidä toinen jalka. Älä anna takas kaardiin. Just vaan pidät sen toisen jalan, niin nosta siitä päälle se jo. Just! Päällä. 10 sekkaa, lähde hakemaan amerikaanaa. Mitä koittaa? Oli nyt rauhassa 5 sekkaa. Kotkalainen. Stop! Larski! Hyvä, just näin. Kaukaa lissi, menee läpi heti. Otetaan alapotku sinne kanssa. Väärä. Noita sinä. Oi! Hyvä! Suoja syle! Suoja syle! Hyvä liike! Suoja syle! Älä lähde ryntäilee! Älä lähde! Kaukaa istetään! 1, 2 ja kaukaa! Käytä etukättä. Koko ajan. Käytä etukättä. Kädet ylhäällä! Hyvä. Vastaa ole. Minuutti mennyt. Hyvä liike. Nyt se mitä puhuttiin. Hyvä liike. Noin. Viette selän lattias. Lähdetään hakemaan mauttia. Lähdetään hakemaan polvea maan päälle ja siitä kautta mauttia. Vie sen niskan takaisin. Laita sinne se pieni. Laita sinne se, ota hyvä askel. Sitä perussaita. Polvea maan päälle. Hyvä. Vie sen selkämaasta. Hyvä. Lähtee. Haittaa. Sä et kaivannut altaroon. Paremmat. Puristaa pelkkää päästä. Laita sen jalan kantapäästä perseeseen sitten. Hyvä! Yes! Mennä koulun välisellä. Lattia alle! Puristaa!
Vedä! Tulee, käsi on valmiin jo. Liikettä Olli. Silta! Oletko tsekkaa enää, Roope? Nyt on laski irti. Purista se siinä. Nyt silta Olli, töitä. Hyvä. Vähän avaamalla paketti. Nyt Olli töitä. 15 sekkaa, pidä siellä. Ei mitään. Nyt lähtee oikein amerikkalainen. Nyt oli töitä. Nyt on 10 sekkaa, Roope, vippulukkuyritys, äkkiä. Hyvä Olli, nyt töitä. Jaksaa loppuun asti, Olli töitä. Hyvä Olli.